tyhjälle. Oho. Ole hiljaa. Hattu. Vincent Fredeillä. Ei voi aikaisin, mutta ei. Taloudeni pitää pysyä kunnossa. Talovesi. En tuu. Minä toisten huoneeseen. Tuo kala. Kyseinen kala. Buli buli. Buli buli buli. Pitää saada tähän. No niin, se on hyvä. Älä kuiski. Se kuuluu todella hyvin. Mutta tämä jakso oli hyvin lyhyt, koska viime kertainen on pitkä, joten seuraavaksi tulee vissiinkin jo jakso 2. Seuraavaksi tulee jo jakso 2. Ja viimpaa jakso oli vissiinkin 3 tai 4. Ei vielä tietoa, katsotaan sitä sitten. Mutta heippa! Salattu elämä. Salattu. Ja salatut eläimet, jos sanoin salatut elämät. Se on salatut eläimet. Mutta vielä multa sanon heippa ja Huippu. hän vähän veleili, mutta no niin, joo, nyt en heippa.